Joo, no, tää on Artex ilmaisupaja ja se on tossa noin. Joo, no morjes. Mä oon Timo ja harrastan musiikkia, eli soitan sen nimissä bändissä Suicide kitaraa ja oon täällä Artex-pajalla sen takia, koska itse asiassa halusin tulla tänne tekemään kaiken näköisiä piirustuksia ja maalauksia sun muuta ilmaisuun liittyvää. Mun mielestä täällä on tosi hauskaa, että melkein joka päivä on jotain hauskaa tekemistä. Että se oli siinä mielessä positiivinen yllätys tulla tänne. Joo, ja kyllä meillä on sit silleen, että kun joudutaan töitäkin tekemään välillä, että esimerkiksi suunnitellaan tuosta lastenleiriä, mikä järjestetään tuossa ensi viikolla ja silleen kaiken näköistä ohjelmaa tilataan lapsille tekemistä 3 päivän ajaksi, niin askartelusta kaiken näköiseen seikkailuun. Joo, meille tuli tänne pajalle tällainen uusi tyttö, just niin tässä pari päivää sitten. Mä oon täällä pari päivää. Mä nyt teen tätä huoltustyötä, mä aloin tähän tekee. Niin, mä teen tällaisen palvojutun. Mä laitan tähän tällaisen sinisen, niin mä sit kiinnitän tällaisia pikkuruisia palloja, mitä mun pitää nyt pyörittää. Niin mä sit ompelen näitä tänne näin kiinni. Nyt ollaan pyörittämistä sitten tässä edessä. Tervehdyksiä. Minun nimeni on Anne Kyyhkynen, eli olen tämmöinen siivekäs olento. Työskentelen Porvoon kaupungin palveluksessa Artex-ilmaisupajalla. Olen työskennellyt täällä nyt noin 3 kuukautta ja minä viihdyn täällä erinomaisesti. Täällä on aivan mielettömän mukavaa. Me tehdään nuorten kanssa hyvin erilaisia asioita. Päivät vaihtelevat kovin paljon. Teemme kädentöitä, teatteria, kirjoittamista, ideointia ja kaikkia mahdollista oikeastaan siltä väliltä. Ja nuorten ikä vaihtelee 17–24, jotka täällä ovat. Nuoret ovat hyvin erilaisia, ihastuttavia, erilaiset taustat. Jotkut ovat tulleet suoraan peruskoulun jälkeen, jotkut ovat suorittaneet ammatillisen tutkinnon. Ja ei sillä oikeastaan ole yhtään mitään merkitystä, mikä ihmisen tausta on.